sen, että mä opin jo 9-kuukautisena kävelemään. Ja se aiheuttaa oppimisessa vaikeuksia. Esimerkiksi kielet on tosi vaikeita mulle, että mulla ei pysy salat päässä. Mä oon ruotsista, enkusta ja matikasta erityisopettajalla. Jos erityisopetusta ei olisi, niin mä olisin varmaan vieläkin 4. Mun pitäisi etsiä jatko-opiskelupaikkaa, jossa mun ei tarvitsisi istua koulun penkillä, vaan opiskella siihen ammattiin työtä tekemällä, eli oppisopimuksella. Opa sanoi koulussa, että me ollaan aika hyvässä asemassa, että sit kun me ollaan täysikäisiä, niin suuret ikäluokat menee eläkkeelle. Vapaa-aikana me tehdään kavereiden kanssa videoita ja näytän heille tietokoneelta, mitä olen tehnyt. Tärkeintä kotona on pikkusiskon kanssa touhuaminen. Mä en kyllä tunne ketään muuta 15-vuotiaista poikaa, joka leikkisi pikkusiskonsa kanssa. Mä en oo kokeillut alkoholia ja tupakkaa. Mä oon päättänyt, etten aloita. Äidillä on alkoholiongelma, joten en halua enkä uskallakaan riskeerata omaa elämää. Mä yritän olla vastuullinen omasta elämästä. Nuorilla on yleensä liian kiire kokea ja elää elämää. Mulla on vähän rankka menneisyys. Mut raiskattiin 13-vuotiaana ja sit aloitin juomaan ja se alkoi mennä tosi överiksi. Nykyään mä oon rauhoittunut tosi paljon sen alkoholin käytössä. Huumeista mä en tykkää yhtään enkä käytä itsekään. Tupakan polton mä lopetin puoli vuotta sitten noin. Mulla ja faijalla on veto päällä, että jos mä oon helmikuuhun asti tupakoimatta, niin mä saan 1500 €. Se on hyvä pesä mun omaan kämppään, että tarkoituksena olisi ensi syksynä muuttaa itsekseen. Se olisi ihan kiva, jos poikaista kaavais muuttaa, kun me saadaan eri paikkakunnaa, että me nähdään vaan viikonloppuisin. Työelämään tutustumisen jakso 9 oli hauska. Mä olin 2 viikkoa akvaarioliikkeessä työharjoittelussa. Se tuntuu lomalta, vaikka koulu onkin ihan kivaa. Mulla on itsellänikin 2 akvaariota, joten tunsin jo entuudestaan sitä alaa. Yläasteen jälkeen menen lukioon. Halusin ilmaisutaidon lukioon. Mulla ei ole mitään tiettyä toiveammattia. Haluaisin kyllä kirjoittaa mielikuvituskirjoja, ja kuvaamiseen liittyvät ammatit tai näytteleminen olisi myös mielenkiintoisia. Mä uskon, että pyrin yliopistoon sivistämään itseäni. Oi upeaa saada joskus tohtorin hattu. Aluksi lakki näytti niin komea päätöksestä. Mihin päin veitsen pitää olla? No ihan varmaan, että Tuulikin kun tulee himaan, niin se on silleen, ei nää on nyt ihan väärinpäin. Ai, se oli Joona. Joona katto. Nämä veitset ja haarukat on täällä vähän niinku väärällä puolella. Joona asuu Iittaassa vanhempiensa kanssa. Hänellä on myös pikkusisko, veli, pari kotieläintä. Me ollaan Joonan kanssa vuoroviikonloppuina toistemme luona. Viikolla ei niin kerätä tavata, kun Joona opiskelee Hämeenlinnassa metallialalla. Mikä koe siellä oli? Matikka. No se oli se matikka. Se oli sillä Pakenet kylille. Joo, kiitos. Joo, hei sitten monenkaan tuutte. Mä en tiedä sitä. Jaa, vai niin. Tiedon katkos. Tyttöjen kanssa on vähän hidas ja maltillinen. Olen oppinut vanhempien erosta, joten mulla ei ole kiirettä saada tyttöystä. Tytön pitäisi olla vähän samanlainen kuin mä, ja jonka kanssa voisi päättää asioita yhdessä ja ottaisi asian vakavasti. Mä oon vähän vanhoillinen näissä asioissa. Olisi ihan sikamakeita, jos mun ei tarvitsisi olla mistään riippuvainen. Ei mistään kellosta, päivämäärästä, vuodennäöstä. Ei mitään sääntöjä tai rajaitoja tai mitään. Oletko sä vappas? Hyvät.